No ensinnäkin se, että meillä on jo aika pitkään vaikuttanut tämmöinen suomalaisen valmennusosaamisen malli, jossa sitten korostuu sellainen aika kokonaisvaltainen osaaminen. Että valmentaja tulee osata sitä omaa sisältöään siihen valmennukseen liittyen ja sitten niitä valmentamisen taitoja ihan siellä käytännön toiminnassa, harjoituskentillä, kilpailutapahtumissa ja sitten valmentajalla on aika paljon opetettu siihen itsensä kehittämisen taitoihin ja näin. Eli ne on sen tyyppisiä juttuja, jotka on aika hyviä vahvuuksia ja sitten onhan meillä nyt aika hyviä esikuvia, että meillä on tosi monissa lajissa niin on aivan loistavia esikuvavalmentajia, joilla on kyky saada sitten se urheilija onnistumaan tai joukkueet onnistumaan ja yhdessä oman tiiminsä kanssa, että ne on ainakin sellaisia vahvuuksia. Ja sitten tietenkin suomalaisessa kulttuurissa on aina arvostettu opettajuutta, joka on hyvin lähellä valmentajuutta ja aika sama asia monessa mielessä, niin täällä on paljon ihmisiä, jotka on saanut tavallaan elää suomalaisessa koulujärjestelmässä ja saanut sitä kautta sellaista pedagogista osaamista esikuvaopettajilta myös. Se muutos ja sellainen, mikä on nyt tuloillaan enemmän, niin on se, että tämä on enemmän ja enemmän tiimivalmennusta. Eli valmentajien sellainen johtamisosaaminen tulee jatkossa korostumaan, että miten hän saa oman tiiminsä. Ja nyt mä puhun ihan jo pikkulasten valmennuksesta, että siinä on se tiimi, niin siinä on ne valmentajakaverit ja vanhemmat ja niin edespäin. Ja miten valmentajat saa sitten vielä ne niin kuin lapset keskenään tai nuoret keskenään tai aikuiset keskenään niin kuin kantaa vastuuta yhdessä siitä kehittymisestä ja siitä, että se toiminta vastaa sit niitä tavoitteita ja hyviä juttuja. Eli sellaista yleistä johtamisosaamista niin, on tärkeää lisätä ja sitä saadaan enemmän. Ja sitten kun mennään sinne ihan niin kuin vaativimpiin valmennustehtäviin, niin sitten siellä täytyisi niin kuin täysillä heittäytyä siihen valmennukseen. Että me pitäisi olla mahdollisuuksia olla niin kuin täysillä valmentaja ja ammatikseen tehdä sitä. Ja se vaatii sitten myös resursseja pikkusen lisää. Meillä on joitakin lajeja, joissa se onnistuu ja toivottavasti tämä hyvä trendi, jossa meillä on tullut ammattivalmentajia ihan tänne lasten tasolle, nuorten tasolle, aikuisten tasolle niin toivottavasti se jatkuu. Ja samalla varmaan se trendi, että valmennukset tekee yhteistyötä sitten eri alojen asiantuntijoiden kanssa, joka korostaa taas sitä johtamisosaamista, tiimivalmennusta, niin sitä haluaisin nähdä enemmän.